Hei vaan. Tämä seuraava sävellys on myöskin kahden. Se on persoonallisuuden ja sitten sisässä olevan kaveri. Eli jostain syystä tämän jutun nimeksi tuli, että opettajat ovat todellisia vanhempiamme. No, esimerkiksi buddhalaiset pyytää hyvin vähän anteeksi, jos olette huomannut. Mutta sitäkin kiitollisempia he on sitten toimissaan. Eli he yrittää niin kuin ennaltaehkäistä sitä anteeksi pyytämisen vaivaa. Niinpä tämänkin aiheen suhteen niin voi sanoa vaan, että kiitollisuus on se taustatekijä. No, buddhalaiset ajattelee, että meillä on niin sanottu perusmieli. Varsinkin tämä vanha koulukunta, Ninma-koulukunta, käsittelee asioita sillä lailla. Ja he pitää tätä perusmieltä buddha-mielenä. Eli me ollaan alun alkaen jo täydellisiä. Mutta kun se pääsee niin harvoin sitten vaan esiintymään meissä. Aina opettaja ei tule henkisistä piireistä, että hän auttaa niin kuin ihan maallisissa asioissa. Ja siinä suhteessa mun täytyy kiittää kansakoulun johtajaopettajaa, joka laittoi mut esiintymään keväisin kevätjuhlassa, kun huomasi, että mä olen hyvin arka esiintymään, niin minä olin se raukka, joka ne kevätpuheet sitten piti siellä. Ja Topelius oli tietysti se huippuyksilö, josta meille sitten hyvin mielellään puhuttiin. Ja hyvä niin. Tiedättehän varmaan Pekka Ervastin mielipiteen Topeliuksesta. No, sitten tuli oppikouluvaihe ja uskonnonopetus oli aika mielenkiintoista. Mulla sattui olemaan omia mielipiteitä uskon asioista, niin erään kerran sitten opettaja kysyi ihan suoraan, että onko sulla naatit paleltunut? No sehän loukkasi tavattomasti mua ja pitkän aikaa kannoin kaunaa siitä asiasta. Mutta nyt jälkeenpäin niin täytyy olla kiitollinen sille opettajalle siitä, että yksi ainut lause saa ihmisen niin tolalta, että oli paljon opeteltavaa sen suhteen. No, vanhempi uskonnonopettaja oli sitten vielä erikoisempi. Hänestä kerrottiin hyvin vahva huhu, että hän piirsi lattiaan liidulla viivan ja oppilas joutui nuolemaan sen. Ja mitä mä tarkkailin tätä vanhempaa uskonnonopettajaa, niin pidän tätä huhua täysin mahdollisena, että näin on käynyt. Jostain syystä lähdin kuitenkin sitten rippikouluunkin jossain vaiheessa ja kuulin sitten jälkeenpäin, että
tämä mun kastepappini oli tehnyt Tuomaan evankeliumista tutkielman ja se oli jopa painettu. Niin pidin sitä hyvin niin kuin myönteisenä juttuna, että ei ne kaikki ole siellä ajattelemattomia, että kyllä he osaa ajatella omillakin aivoillaan, vaikka dogmatismi onkin heidän se punainen lankansa. No, edelleen oppikoulusta luokanvalvoja ja kieltenopettaja oli hyvin erikoinen ihminen. Hänellä oli äärettömän kova auktoriteettius siihen luokkaan. Et vaikka hän ei tehnyt mitään se asia eteen, olisi ollut ankara tai noin, niin kaikki niin kuin vaistomaisesti häntä kunnioitti. Ja sitten kun tuli englannin tunti, niin hän sanoi jonkun luvun siitä englannin oppikirjasta, että lukekaa tätä läpi. Ja sitten hän alkoi itse kävelemään edestakaisin luokan edessä ja oli aivan muissa maailmoissa. Ja suun liikkeistä päätellen hän kävi sitä kappaletta läpi. Eli se oli ensimmäinen tämmöinen asia, mitä ei silloin nuorempana tietenkään tajunnut, että hän opetti meitä astraalisesti. Eli hyvin erikoinen tapaus. No, maalta tuli sitten muutto Helsinkiin onneksi. Ja ammattikoulu käytiin ja kirjapainoalalle siitä sitten mentiin. Jossain vaiheessa sitten tapasin Vienäsen Hannun, eli menin samaan painoon. Hannu oli paperinleikkaajana siinä painossa ja heillä oli justiin kahvitaukoja. Hannun nojaa pitkätukkasena, partasena kaverina hyvin löysän näköisenä siihen leikkuriin. Ensimmäinen ajatus Hannusta tuli, että kaikkia ne palkkaakin tänne kirjapainoon. Tuommoinen velmo. No, potut maksettiin sitten pottuina. Hannu ei myöskään luottanut minuun. Hän ei puhunut sanaakaan teosofiaa meikäläiselle, eli hän puhui vain kasvissyönnistä ja elintapojen muuttamisesta. Ja siitä lähdettiin sitten toisenlaisiin asioihin, eli teosofiaan. Elonpyörän kirjakaupalla on tietysti suuri osuus meikäläisen aatemaailmaan. Siellä oli siihen aikaan niin semmoinen vanha mies kuin Vihtori Jussila. Ja Hannu mainosti Vihtori, että se on niin hyvä kädestäkattoja, että se näkee yhdellä silmäyksellä sun luonteesi. Mä olin ihan kauhuissani ja menin sinne kirjastoon ja otin jonkun kirjan sieltä hyllystä ja ajattelin, että kun se ei näe mun sisäpuolta kädestä, että mä luin sitä kirjaa tällä lailla, näin, että näkyy vaan rystyset ja päällipuoli. Mutta sieltä alkoi silti tulla kauheasti tekstiä, että minkälainen mä olen. No, oli pakko hyväksyä, että toiset tietää ja toiset ei. Mainittu herrasmies oli myöskin sikäli erikoinen, että hän oli niin kuin selvän näköinen sekä taaksepäin että
että eteenpäinkin. Ja jos puhutaan jälleensyntymysmuistista, niin siihenhän liittyy sellainen seikka, että sitä ei pysty itse herättämään, että sen tekee joku toinen henkilö. Että, no, näin kävi myöskin omalta kohdalta sitten. Ja aloin nähdä katkelmia sitten edellisistä elämistä. Mutta älkää vaan luulko, että mä olin joku Saaban kuningatar tai joku muu hieno henkilö, että siellä on aika raadollisia elämiä takana, että todennäköisesti olen tällä kertaa kauniimpi ja kiltimpi kuin silloin aikoinaan. No, jälleensyntymissseikkoihinhan liittyy sitten myöskin opetusta sillä lailla, että niitä katkelmia ei näytetä pilanpäin. Eli siihen liittyy joku semmoinen viesti, että mihin seikkaan kannattaisi kiinnittää omalla kohdalla huomiota. No, selvisi semmoinenkin seikka, että kun suomalaisethan on niin ikivanha kansa, että me ollaan oltu Egyptiä rakentamassa ja nuolenpääkirjoitusta kehittämässä ja tolla lailla, niin niistä katkelmista näki sen, että on tullut käyty Egyptissä niin todella monta kertaa. Että siinä mielessä tämä temppelikin on kuin koti, että täällä on näitä pylväitä ja semmoinen Egypti ja Kalevalan henki. Kalevala, se on ollutkin semmoinen lempilapsi, että Blavatsky-Lossin ikivanhan jäsen Vilja Angervo, hän kirjoitti kirjan niin kuin semmoisen vertailevan uskontotieteen kirjan siitä, että miten ikivanhojen kansojen luomiskertomukset ja kaikki vanha tieto, että miten niillä on yhteinen pohja. Siitähän salainen oppikin yrittää parhaansa aina riveiltään kertoa. Eli Angervo kirjoitti kalevalaisten esi-isiemme uskokirjan. Ja jotenkin jossain vaiheessa tämä vanha mies sanoi mulle, että sinä kun olet ikivanha suomalainen, niin sun pitäisi ihan kunnolla tutustua siihen Kalevalaan. Se saattaisi antaa niin kuin paljon elämälle ja niinhän siinä sitten kävikin. Onnekseni sain myöskin Väinäsalmisen Länsi-Inkerin häärunoja, jossa on ikivanhoja häätapoja. No, nehän on suorastaan niin kuin vihkimyskertomuksia hyvin monessa mielessä. Ei pelkästään niin kuin naisen ja miehen liittoon, vaan siis maallisen ja taivaallisen ihmisen liittoon. Että hyvin syvällisiä tekstejä Salmisen kirjassa oli. No, sen jälleensyntymysmuistin yhteydessä
sitten tuli myöskin välähdys lapsuudesta. Olen ollut aivan pienenä, joskus 3-vuotiaasta, niin lastenkodissa, ehkä vuoden tai pari. Mutta sitten näytettiin katkelmaa, että mestariolento tuli hakemaan mut sieltä lastenkodista niin kuin yksityiskotiin, eli kasvattikotiin. Eli on olemassa tämmöinen suuri suunnitelma jokaisen ihmisen kohdalla, jota yritetään niin kuin parhaimman mukaan niin kuin soveltaa, eli saada se aikaiseksi. Ja se oli omalta kohdaltani enemmän kuin 1000 jänistä, että käsittämättömän kiitollinen joutuu olemaan, että sieltä puolelta vähän niin kuin asioita johdettiin. Ja niin on myöskin jokaisen kohdalla, että me törmätään sellaisiin ihmisiin, joita me tarvitaan polullamme. Ja ne on sitten opettajia, onneksi useimmiten hyvässä, että vähemmän pahassa. No, virolainen teosofia on tullut kans tutuksi, eli on tullut käytyä Virossa paljon. Ja ennen kuin Viro itsenäistyi, niin sehän oli todella hankalaa. Piti sormuksetkin luetella johonkin paperilappuun, että montako sormusta sulla on sormessa. Ja siellä ei ollut kuin yksi kauppa, se oli kaupamaja. Sieltä sai jotain sitten ostettua. Ja KGB valvoi meidän teosofisia esitelmiämme. Siellä oli KGB-virkailija ikään kuin tämmöisenä toimistovahtina. Mutta hänkin oli siinä mielessä harvinainen ihminen, että hän ihan aidosti kiinnostui teosofiasta, sitten kun oltiin siellä tarpeeksi usein käyty. No sitten Viro itsenäistyi ja asiat oli helpompia. Ja me ollaan Hannun kanssa naureskeltukin, että sitten kun Suomesta teosofia loppuu, niin virolaiset tulee opettaa meitä. Mutta niinkin voi käydä, jos ihmiset päästää asiat valumaan semmoiseen kuntoon, että mistäpä tuon tietää. No matkustus avartaa. Mä oon pelkästään Kreetalla käynyt jo 7 kertaa tässä elämässä ja Samoksella 3 ja sitten mantereella näissä mielenkiintoisissa paikoissa, niin kuin Delfoissa ja Eleusinin raunioilla ja tollasissa, että samaten Paavali teki kyllä aika suuren vaikutuksen Korintilla. Että sen todella tunsi, että Paavali on ollut siellä. Ja tuollaista. Italia muuttui mielenkiintoiseksi vaimon kautta. Hän sai kirjan käsinsä, jossa oli Pythagoraa oppilaita lueteltuna ja
hyvin monessa Italian kaupungissa näitä oppilaita oli sitten ollut ja me lähdettiin sitten autolla kiertämään tätä muinaista Magna Graecia. Mutta valitettavasti nuoriso oli kohdellut aika kaltoin näitä oppilaiden patsaita. Valkoiset patsaat oli töhritty mustalla tussilla ja tummemmat patsaat, niitä oli hakattu jollain esineillä. Italiassa on tämmöinen kaupunki kuin Crotone. Se on siellä Italian saappaassa, niin kuin kantapäässä jossain. Ja Pythagorashan perusti sinne sen koulun. Ja totta kai me mentiin sitten Crotoniinkin ja merkille pantavaa siellä oli se, että se ilmapiiri oli edelleen semmoinen hyvin sivistynyt ja myötämielinen, että vaikka italialaiset oli unohtanutkin ne varsinaiset opit, niin sinne kaupunkiin oli jäänyt semmoinen lähtemätön jälki. Ja mestari KH:stahan sanotaan, että hän oli aiemmin Pythagoras. Että ne opettajat syntyy aina sellaisiin paikkoihin, missä niitä tarvitaan. Että minkälainen se kulttuurin niin kuin, tai ihmisten tarve asioille on, niin sitä mukaan synnytään. No Egyptissä varsinainen lottovoitto sitten olikin, että tosin se vaati päätöksen jo täällä Suomessa, että ei lähde pelkästään turistiksi sinne. Että mä olen erittäin kiitollinen Hätösen Ritvalle siitä, että hän aina messuilla on kertonut niistä matkoistaan. Ja Ritva sanoi, että hän ei lähde koskaan niille matkoille sen takia, että hän saisi jotain. Että päinvastoin, että hän on antamassa. Ja se oli hieno ohje. Kyllä. Ja koitin sitten soveltaa sitä hyvin monessa paikassa. Ja Egyptissä otettiin aivan harvinaisen lämpimästi sitten vastaan joka paikassa. Niin koptien taholta kuin sitten ihan muslimien. Ja kun oli näitä esimerkiksi Luxor, niin me ei menty muun porukan mukana ollenkaan. Saatiin niin kuin näkymätön opas, joka opasti, että tohon suuntaan ja tohon suuntaan. Ja niinpä meille sitten käännettiin hieroglyyfejä seinästä. Saatiin niin avulias henkilö siihen, joka osasi englantia. Samaten niin koptilainen kirkko oli laitettu tiiliksi. Eli tämä rakennuksen purkaja alkoi sitten selvittää meille koptien pyhinä pitämiä asioita. Ja sitten päästiin minareettiin. Eli myöskin islamilaisten taholta tuli aivan uskomattoman hieno vastaanotto. Että se vaan vahvisti sen, että siellä on tullut oltua monesti ja sinne on joku jälki jäänyt.
No, jos nyt palataan siihen mieliaiheeseen, eli Kalevalaan, ja otetaan vaikka se Marjatta-jakso sieltä. Marjatta on neitsyt ja hän on paimenessa ja jostain syystä hän kiinnittää punaiseen marjaan huomiota sitten aholla. Mutta se marja on hyvin vaikea saada haltuunsa. Eli se oli niin kuin alahahko maasta syödä ja ylähähkö puusta nousta. Eli sitä oli hyvin vaikea tavoittaa sitä marjaa. Niinpä Marjatta ottaa kartun eli kepin, millä hän sen marjan sitten saa sellaiseen tilanteeseen, että hän voi käskeä sitä marjaa. Ja tämä karttuhan kuvaa meidän selkärangan keskuskanavaa, jota pitkin sen punaisen marjan pitäisi sitten kulkea. Ja Kalevalahan kertoo, että se marja nousi hänen polvilleen, mekoilleen, vatsalle ja rinnoille ja vihdoin suuhun. Eli suulla on hyvin suuri merkitys noin filosofisessa mielessä. Eli jos katsotaan Kalevalan kertomuksia, niin Väinämöinenkin, hän torkahtaa Vipusen suusta Vipusen vatsaan ja se suusana esiintyy eri aspekteissa siellä. Itse asiassa meillä on tässä sydänalassakin eräänlainen suu. Jos ajatellaan näin, että meidän pitäisi keskustella Isän kanssa salassa, niin silloin me mennään sinne kammioon täältä. Eli sydänkin toimii eräänlaisena suuna. Että asioilla on tosiaan monta puolta. Se, mikä Kalevalassa on myöskin erittäin tärkeää, niin se on se kohta, kun Joukahainen ampuu Väinämöisen sinisen hirven ja Väinämöinen sortuu siitä veteen. Niin se on erittäin tärkeä kohta, nimittäin se sininen hirvi, teosofit kutsuu sitä foohatiksi. Ja tämä foohathan erilaistuu sähköksi ja magnetismiksi ja lämmöksi ja koheesiovoimaksi ja vaikka miksikään. Se on erittäin tärkeä tekijä henkisessä mielessä. Ja yksi puoli, mikä Kalevalassa on myöskin ilmeinen, niin on se innostaminen. Eli näitä karjalaisia tietäjiä sanottiin indomiehiksi. Se tarkoittaa sitä, että ne innosti itsensä jumalalliseen tilaan. Eli ei he parantanut tai katsellut selvänäköisesti ihmisiä niin normaalitilassa. Se oli ylennetty tila. Ja se niin kuin mahdollisti sen, että he sitten näki ja koki tavallista enemmän. Ja jos nyt ajatellaan opettaja- ja oppilassuhdetta, niin
ihminen ei voi omistaa jotain, sanotaan vaikka kykyä. Ei hänellä ole siihen mitään omistusoikeutta, että hän näyttäisi velkakirjaa, että tämä on mun. Mutta hän voi käyttää sitä kykyä. Ja silloin opettajalla on suuri osuus siihen asiaan. Esimerkiksi Ramakrishna, joka tuli todella kuuluisaksi aikoinaan Intiassa, niin oppilaat oli ihan innoissaan, että minkälaisia kykyjä sulla on. Ramakrishna totesi, että ei mulla ole mitään kykyjä, mutta mä voin antaa teille. Että se on niin kuin kahden kauppa. Ja muutenkin Ramakrishna oli hyvin realisti asioiden suhteen. Eli kun häneltä kysyttiin sitä, että mistä ihmeestä sä saat nämä kaikki asiat ja opetukset meille, niin hän laittoi kätensä tähän ja sanoi, että sekä oppilas että opettaja on täällä. Eli hän teki mahdollisimman yksinkertaiseksi ja luonnolliseksi se asia. Että kykyjen kanssa on justiin tämä heikko puoli, että se synnyttää meidän persoonallisuuteen tai siihen omistusoikeuteen niin semmoista vääristymää, että sen takia Blavatsky sanoikin, että Atma-vidya on ainut semmoinen turvallinen tie, että Atma-vidyankin kanssa kykyjä silloin tällöin tulee käytettyä, mutta ne ei haittaa. Siitä ei jää mitään semmoista, mitä pitäisi sitten korjailla. No, uskoisin näin, että me ollaan kaikki virtaan astuttu. Että se on, yleensä sitä pidetään buddhalaisena aatelmana, mutta se sopii mihin tahansa polkuun. Että tämmöinen virta on todella virtaamassa. Ja itselleni teki hyvin suuren vaikutuksen Edgar Caseyn elämäkerta, kun sen englantilainen nimi on There is a River, eli siellä virtaa joki, niin Caseyn tämä selvänäköinen lahja alkoi justiin tälle, että hän näki johonkin vanhaan elämäänsä ja siellä virtasi joki sitten. Ja olen itsekin asunut joen varrella, Palojoen varrella tai sanotaan nyt 10 vuotta elämästäni ennen Helsinkiin tuloa. Niin, luonnossa on jumalia ja voimia, eli mulla oli varmaan jokijumala siinä sitten seuralaisena. Mutta mikä parasta, niin siihen aikaan, kun en tiennyt teosofiasta mitään, niin kuitenkin sain karmasta hyvän opetuksen. Olin ongella ja yhtäkkiä tuli semmoinen ajatus, että tämä on aivan turhaa ja vahingollista niin kuin noin kokonaisuuteen nähden, että mitä ihmettä mä täällä istun ja ongin, että tästä ei seuraa mitään hyvää. Eli sillä vanhalla miehellä Vihtorilla oli Linnuntietä
niin 9 kilometrin päässä kesämökki. Ja hän oli suuri eläinten ystävä ja hirvet tuli aina hirvenmetsästysaikaan niin Vihtorin maille. Ja Vihtori pui nyrkkiä sitten metsästäjille, että jos laukauskin kajahtaa, niin raastuvassa tavataan. Eli hirvet vaistossa, että siellä sai olla rauhassa. Eli Vihtorin ajatus karmasta tuli sitä jokea pitkin sitten meikäläisellekin. Ja niin meidän askeleet sitten myöhemmin niin salaperäisesti vaan yhdistettiin. Että noilla asioilla on aina tarkoituksensa. Että askel askeleelta johonkin suuntaan. No, sellaisesta asiasta haluaisin puhua kuin perimyslinjasta. Siis buddhalaiset opettajat, kun he opettaa joita asioita länsimaalaisille, niin he luettelee ensin sen koko opetuslinjan siitä kyseisestä aiheesta ihan buddhaan asti. Eli sillä he haluaa vähentää sitä omaa minää siitä opetuksesta pois, että se opetus tulisi mahdollisimman puhtaasti sitten semmoisena kuin Buddha haluaisi sen ihmisille välittää. Että se on todella hieno piirre ja perimyslinjasta kannattaa pitää kiinni. Että siis intialainen ajattelutapa joogan suhteen on se, että jos jooga jaetaan 6 päähaaraan, niin ihminen, joka kulkee uskollisesti jotain haaraa pitkin ihan loppuun asti, niin se paljastaa myös muut ne 5 haaraa jollain lailla. Että uskollisuus kannattaa aina. No, nyt kun pääsiäinen lähestyy ja se on muuten mielenkiintoinen juttu, että suomalainen sana pääsiäinen kertoo sen todellisen tapahtuman siitä, kun se on englanniksi Easter. Se ei kerro mitään, mutta pääsiäisessä se kertoo sen, että siinä on niin kuin ylösnousemuksesta ja tietynlaisesta pääsemisestä kyse. Samaten niin päästä taivaaseen tai joutua helvettiin. Eli suomen kieli on mainio kuvaamaan noita asioita. Ja juutalaiset kääntää pääsiäisen myöskin semmoiseksi pääsiäiseksi, eli se on niin kuin Passover, eli päästä yli jostain. Ja olen todella kiitollinen Jarmo Anttilalle, että hän laittoi Ruusunristilehteen Pekka Ervastin vanhan kirjoituksen siitä, että Jeesus ja Kristus, ne on ihan eri asia. Se on ihan tavatonta, mitenkä jotkut uskovaiset tuolla suun vaahdossa niin puhuu ikään kuin se olisi sama asia ja ne ei tiedä yhtään mitään. Salatieteellisestihän siinä on sillä lailla, että joku elementaali niitä inspiroi
sitten ne puhuu mitä lystää. Niin tosiaan, että Jeesus on oppilasasemassa vielä. Sitä Jordan kastetta ei ole vielä. Eli vasta kun se kaste, se vihkimys tulee, niin sitten voidaan puhua Kristuksesta, eli voidellosta. Ja juutalaisethan sanoo Messias, joka ihan heidän omalla kielellä on Massia. Ja M-kirjaimen salainen merkitys on se, että se synnyttää autuutta, semmoista ihanuutta. Ja Assia tarkoittaa taas fyysistä maailmaa, fyysistä todellisuutta. Ja kun se M-kirjain, se ihanuus laitetaan sen Assiahin eteen, niin siinä tulee se merkitys, eli se sanomaton ihanuus, se laskeutuu ihan fyysiselle tasolle. Ja sen takia hän on sitten voideltu tai vapahtaja tai mitä nimitystä nyt sitten käytetään. Samaten niin juutalaisten tämä Jod He Vau He, niin sehän on semmoinen korvike vaan asioista. Mutta jotkut on tutkinut niitä 4 sanaa tai tavunrykelmää ja ne on tullut siihen tulokseen, että se Jod on siinä niin kuin liiton lupaus. Se ensimmäinen He on näkeminen. Vau on kuuleminen ja se viimeinen He on sitten, se on niin kuin hiljaisuuden äänessä sanotaan, että ääni valossa tai valo äänessä. Että se 4-kirjaiminen, niin se ei ole ihan mikä tahansa juttu, että sillä on syvällinen merkitys. Mutta minusta tuntuu nyt siltä, että ympyrä alkaa luennon osalta sulkeutua, että onko herännyt kysymyksiä? No, sanotaan vielä, että tämä vanha mies sitten piti elonpyörässä 80-luvulla joskus illalla luennon ja luennon päätteeksi hän sanoi, että jos kysytte vanhemmistani, niin astraaliruumis on äitini ja praana on isäni. Kyllähän se nuorta miestä kovasti huvitti, että jaa, mutta eipä siihen ole paljon lisäämistä nyt, kun on miettinyt sitä, että meidän isät ja äidit vaihtuu ja jos suvun kanssa ollaan tekemisissä, niin välillä ollaan lapsia ja välillä vanhempia. Se on sitä pakkapullaa. Mutta se, mikä meissä todella tapahtuu, niin se on sitten praanan ja astraaliruumiin ansiosta. Että sen takia astraaliruumiin, että se on niin lähellä tätä fyysistä tasoa. Et toki sieltä tulee muut tasot sitten, mutta se on se ensi edellytys. Samaten praana,
se on korkeimmalta olemuspuolelta, se on aatminen, se on atma. Ja sitten se voi tietysti madaltua, saastua karkeimmissa olosuhteissa niin vaikka astraalivalon tasolle, että ei siinä mitään.